Noniin, tässä nyt on uurastettu sellainen tunti. Mä en tiedä toimiiko tää vehi. Nyt tähän on koputeltu ja nakuteltu ja pistetty kuumeliimaa ja... No käytin mä vähän lätkämailla erkkaakin tuossa, mutta en kyllä työkaluja käyttänyt. Katsotaas. Bensapumppu ainakin imee. Jotain ehkä pientä aavistuksen pientä lupausta on, mutta ei mitään isompaa. Onko Bellis? Ja vielä yksi yritys. Sitten mä menen kyllä nukkumaan, jos täällä käyntiin. Sieltä lähti letku irti, mutta toimii! Kuten mä sanoin, niin mulla on tosi hieno nallepuku. Ja pitäähän tää vehje nyt tietenkin testata. Tässä on itkuhälyytin. Eli lapsilla kaikki hyvin sisällä. Bensaa vähän lopussa, kun joutuu kallistamaan. Hyvin kiihtyy. Tää on kyllä vakio, mutta pistetään vähän prikkoa pois ja tehoputkeen, niin kyllä lähtee.